ja katsotaan mistä ja millä eväillä nokialaiset tähän ovat tulleet, kun Romppanen ensimmäistä kertaa läpi. Romppanen takalta sydän! Ei onnistu ensimmäisestä, mutta toisesta laittaa sitten palloa vain sieltä ohi. Hän kääntää keskustaan, mutta Koivula on peittämässä tätä. Ja sitten Sireen. On kyllä kova pallo sinne keskustaan ja se jää siihen pomppimaan ja Kröger pistää pallon siitä maalin edustalta sitten vain. Tulee Rantala esiin ja sen jälkeen pallo vain Mikkolalle. Mikkola pelaa Putaalalle. Sen jälkeen Rantala. Rantala ihana syöttö Laineelle ja Laine on siellä maaliviivalla puttailemassa kyllä. Nokia sivura ja potku Seekes. Syvänen lähtee nostamaan, sen jälkeen Ropanen tiputtaa hyvin siellä. Nyt aukeaa kyllä taka-alalta IFK-puolustus pahemman kerran. Ja sieltä tulee numerolla 9 Osa Fjäder ja laittaa pelin 3-1. Jättää pallon Suloselle. Taitaa se ottaa sieltä jostain Kimmo Kein ja peli 3-2. Vähän tässä itsekin jäätyy, tulee vähän sieltä nyt tutkaillaan sitten hidastuksista, että esiintynyt tuolla pivotin paikalla. Kylökinilläkin vähän vaikeampi kausi, kun katsotaan Syvänen. Ja Syvänen laittaa pelin 3-3. Kyllä. Näin Mikkolan nosto vähän siinä sitten maksaa hintaa. Mikkolan avaus. Ja Sireen pelaa Rantalalle. Rantala hieno kantapa Sireenille ja sitten Sireen laittaa peli 4-3. Ja Tuula Sireen on ollut kyllä tänään erinomaisella piste päällä. 2. Laitaa taas jälleen takakolmio vai tuttuu tapaa kiertämään. Sen jälkeen Ropanen siihen Pyykköselle. Pyykkönen. Nyt on jäänyt Sulonen aivan yksin ja Sireen laittaa hattu tempu täyteen. Mutta laittaa sen vain tällä kertaa väärään päähän ja näin Nokialla.